päivää. Se olisi perjantai. Tuo on ollut muutama viikko, että en ole videoita tehnyt. Ja nyt sen takia, että on ollut vähän hässäkkää periaatteessa. Tietysti viikolla olisi voinut tehdä. Ei ole jaksa. Joo, eli meillä on tuulikaatu työmaa. Tai ollut jo parisen viikkoa. Parisen viikkoa ja tuolla sitä on sarkaa. Sarkaa, mitä pitäisi sitten tehdä. Aika myräkkä. Myräkkä tässä kullaa kankaanpää välillä kävi. Tääkin pitänyt nyt oikeastaan jo pari päivää sitten saada valmiiksi. Tää laajenee ja laajenee. Koko ajan tulee lisää aluetta tähän. Tähän missä hakataan. Jos tää maanantai tulisi sit jo valmiiksi. Tuot mistä aloitettiin silloin hakkaamaan, niin se oli sellainen paikka, missä oli mökkejä ja siellä oli kaikki tiet ja sähkölinjat poikki, ettei auto ei tai ketään päässyt mökeltäs pois. Sitten kun mentiin, niin ruvettiin sitä ensimmäisistä tietä perkaamaan. Sanotaan, että niitä ei montaa kertaa tarvi sormen laskea. Että. Kuimmat kertaa mökkiläinen on tullut olkapäällä tavoitteena. Olipas hieno juttu. Mut silloin tuli. Ja sai autos pois sieltä mökiltä. Siinä oli vielä semmonen hauta, noin mä en nyt hauskasti. Se yksi mökkiläinen oli silloin myrskyn jälkeen lähtenyt. Tai todennut ekaksi, että voiko enempää päivän mennä persetettua. Täästä ollaan jumis nyt mökille eikä mihinkään pääse. Se oli lähtenyt soutuveneen kanssa toiseen puoli järveen. Perkele, sieltä oli mela katkennut. Airo oli katkennut siinä puolesvälisi järveen. Kyllä sieltä oli pois päässyt. On siinä voinut muutama ärräpää kyllä päästä. Tämä on siitä ollut ärsyttävä myräkkä. Kun paikotelle tämä on ihan suurimmaksi osaksi niin kaatunut ihan yhteen suuntaan. Sitten välillä on sellaisia kohtia, että se on pyörinyt se ukkosrintama sitten sen verran lujaa. Tai mikä se sitten onkin. Onko se sitten syöksyvirtaus vai mikä nimellä niitä nyt sitten kutsutaankaan. Mutta sen verran lujaa pyörinyt, että ärsyttävä poimii näitä puita, kun joka suuntaa kaatuu. Nää on ihan, mitkä on juuri näissä päivinässä kaatunut, niin näissä noin sen enempää näyt halkeemmin olevan, mutta sama tie kun on poikki mennyt, niin kyllä se aika lailla se ensimmäinen 4-5 metriä, kun sä saat ottaa siitä kuitua. Mut minkä näillekään mahtaa. Ei mitään. Tänään kun töihin lähdin, me vaihdettiin tänään yhden aikaa.
ja vähän meinas nukuttaa. Emäntä tuli varttiin yli 12. Et oliko sulla tänään se, kun sä vaihdatte yhdeltä? Voi perhana. Oli kai se tänään. Kauheeta vauhtia. Ulasoori hakee kantokäsittelykärryjä. Ja yöllä kävi sen valmiiksi täyttää sen. Sitten työkaveri meni hiasista jarruun poikki, niin sitten kävi ottaa sieltä jarruneste tullessa. Niin. Mut silti en mä myöhästynyt kuin 5 minuuttia vuorovaihdon. Siinä mielessä meni ihan ok. Ei se nyt tuo. Ei mennyt perjantai aamuvuoro motoleikä ajokoneella ihan putkeen, kun ajokoneesta meni rengas ja motosta meni sit rappusten tappi poikki. Vaihdettiin sit se tappi sit kans vuorovaihdon. Ei oo ensimmäinen eikä viimeinen tappi ontikas, mikä joutuu vaihtamaan. Kolmesta metristä. Jostain suurin piirtein ei tarvitse maata myötä samoin. Menee meinaa ihan tarpeeksi ketjuun muutenkin. Joo, onneksi tää on firma omaa mettää. Ja siinä mielessä ihan hyvä, että saadaan nyt tehtyä nämä kaikki tuulikaadot nyt saman hyvän. Ei tarvii uudestaan tulla jotain pieniä palasia tekemään. Onneksi ne huomattiin. Tuossa oli muutama viikko sitten laitoi kysymyksiä, että onko jotain kysyttävää. Ihan mistä vaan jutusta. No, kysymyksiä ei tullut kyllä montaa. Tehdään se seuraava ura. En iini siellä oli, että tuleeko raakkitukista, minkä verran tai kuinka paljon siinä kitistä raakkitukkiin tulee. No, ainahan sitä varmasti tulee, mutta ollaan aika hyvin pysytty semmoisessa hyvässä tatsis, et ei oo karannut käsistä, että siinä mielessä ihan hyvä. Pituusmitta nyt kesällä on vähän semmonen, että sitä nyt se vähän heittelee, varsinkin nyt noin tuulikaatoja, kun ollaan tässä nyt pari kertaa tämä kesäaikaan tehty, niin se vähän heittelee, mutta ihan hyvin sekin on putis pitänyt. Sanotaan, että talvel ollaan pituusmitassa, niin olisiko meillä varmaan se 97-98 voisi olla äkkiä se keskiarvo. Tälläin kesällä se voisi tippua johonkin 9-2-9. No, en tiedä, kyllä se tosi hyvin kyllä paikkas pitää, en tiedä, tippuuko alle 9-5. Mut joo, se oli yksi kysymys ja
sitten oli tota, että minkä verran onko noissa firmoissa eroja. No, sitä on vähän paha sanoa. Paha sanoa, kai niin sota ero jo kerran tota. Puut eri paikkoihinkin menee. Kai siellä sit on jotain satana puhuttu. En tiedä. Hinta tietysti monasti ratkaisee. Nyt on kyllä itse asiassa tukihinta, niin tukihinta noussut aika laillakin. Mikä on aika hyvä juttu siinä mielessä, että ei se mettoa mistään koskaan kyllä tarpeeksi sitä rahaa mettähakkuusta saan. Eilen kun hueskeli, niin nyt on Kiinasta löydetty taas uusi pöpö. Tomaattinuha. En jaksanut lukea sen enempää koko aiheesta, koska joka päivä niitä näyttää joku löytyvä. Mä veikkaan, että täällä on tomaattinuha ollut ennenpäänkin, ettei kai sitä. Tuskin sitä muuten olisi nenävalkas viikkoa pidetty monessa talossa. Ja. Mitä tosta tuo oli jutuis noista tämä päivä tai nykypäivä tai nyt tällä hetkellä, jos esimerkiksi tilaat puuauton tai puuauto ylipäästä, oliko vuosi 3 kuukautta toimitusaika? Se on aika räheä. Aika pitkä aika odottaa, sanotaan, että kyllä pojillekin toivois sitä uutta jokonet pikkuhiljaa. No, niin joka toinen viikko käynyt hitsailemaan nosturiakin. Nosturiakin on niin monesta paikasta, että se oli taas vissi jostain vähän ratkennut. Sopis pian tullut. Olisi perjantai, niin mahtaakohan Marini tänään vetää pienen kiisselit. Kiisselit naamaan. Tuo kallistaa niin paljon, että se valkee. Silloin on ollut aika railakas kesä kyllä. No, rankka työ, rankka kuvitein sen puoleen, siitä alkaa olemaan pian enemmän videoita. Monella niitä tekijä. No, se on hyvä. Se on hyvä, että saa kuuluisuutta. Saa sitten taas vaalea jumalaton määrä ääniä. Tehnyt niin hyvää työt kansainvälisesti. Pitkää video tästä enteen ja katsotaan niin muutenkin kuinka kauan tänään täällä jaksaa häärä. Nyt kun saatiin nuo kaikki tiet auki tän, missä nyt ollaan, niin aika paljon lyhennyt työmatkakin, ei tarvitse tuolta Kankaapään kautta kiertää, että pääsee vähän lyhempään työmatkalle.
tuossa joku video, en nyt muista mikä se mahtoi olla. Nyt mä kysyin näistä varkaista. Varkaista, että onko koneissa käynyt vai onko saanut on rauhasta. Kertokaa jotain. Siellä oli yhteen video yksi kommentointi jostain pohjoisesta. Se oli kommentointi oma tarinassa. Jos on jotain hauskoja muisteloita, niin kirjoittakaa tuossa kommentteihin. Niin on hauska lueskella. Täällä on meillä saanut olla pitkä aikaa koneet rauhassa. Koneet rauhassa, ei ole nyt tuo. Ei ole varkaat käynyt lainkaan. Ja en tiedä johtuuko siitä, että on ollut vähän niin kuin nuo rajat kiinni. Ei ole sitä ulkomaan elävät päässyt tämän rellestään ihan niin helpolla vai mikä on. Tuossa on se 40, olisiko 450, mitä tämän mahtaisi olla matkaa tämän työmaalle. Niin, mä kitkuttelin semmoista satasen alueella. No tietysti mulla oli kärryn perästä, ettei siinä lujaa olisi muutenkaan päässyt ajeleen. Mä en ymmärrä ihmisiä, ketä, jos oikeesti sä oot sen ikäinen, että ajokunto ja ajotaito alkaa olemaan sitä luokkaa, ei uskalla ajaa enää 70-80 luempaa. Niin eikö siinä vaiheessa kannattaisi sitten jo pikkuhiljaa luovuttaa? Koska ne alkaa olemaan niin paljon enemmän vaaraksi tuolla liikenteessä nuo vanhukset. Ja sitten kun ne ajaa niillä ostettu 60-luvulla joku saatana mosse tuohon, niin ajelee vieläkin siellä. Niin se on pikkasen sellaista se ajaminen. Monta kertaa ollut vaaratilanne sen takia, koska joku on kitkuttanut alinopeut jossain satasen alueella ja sitten on joku tonttu on lähtenyt ohittelemaan ihan hulluissa paikoissa, et sä et näe niinku yhtään mitään, niin itse tuo hiasen kanssa, niin se on kyllä sellainen oppelukone, että se ei kyllä niin lujaa tikkaa, että tuo sillä kannattaisi edes oikeastaan lähteä mistään ohi. Sitten kun siinä on se 5-6 auton jono, niin niitä hulluja ohituksia sit. Niitä kyllä sitten löytyy tai näkee. Se alkaa olla aika hengenhupaa taas talvella. Talvella kun rekoista on pakko päästä ohi. Sitten toi ylipäänsä pakettiauto, mä en tiedä onko hiase vai mikä, mutta se jotenkin tuntuu olevan semmonen, että jos et sä pakettiautosta tai hiasesta mene ohi, niin se on, en tiedä onko se sitten ja kysymys jollekin. Siitä on pakko päästä. Ja sitten jäädään kitkuttamaan siihen noka eteen. Et ei siinä nyt tietysti enää ainakaan kaasua painettua. Mut sitten jäädään vaan siihen himmailleen. Ärsyttävä tapa. Sama se on niinku ohituskaista. Ohituskaistat, että monta kertaa mulle itseä toimi riikkari lainkaan tossa hiasessa. Mä ajattelin, että mä homman alppinormesin saankeli hiaseen ja sitä rupeen painelemaan. No, tuskin tuolta kai nyt toihin menty, mä niinku sulake. Enpä oo ikä tarvinnut. Mut todennäköisesti sitä voisi kyllä kaikki tarvitse. Tuolta laittoi ton johonkin kommentteihin, että millain jos haluu kyytiin, niin millain kuuluu toimii. No, eipä niitä montaa ole, ketä näitten kyytiin haluaa, mutta tuo, meillä on
varastolla aina kyltti. Siellä on puhelinnumero, niin ihan ensimmäisen soittaa siihen numeroon ja sanoo mitä asia. Vaikkei ihan sama mikä asia. Jos on auto jotenkin tiellä tai, niin aina voi soittaa siihen numeroon, että se ei ole mikään maailmanloppu. Parempi soittaa aina, jos on jotain asiaa. Mutta jos kyytiin joku nuori kaveri haluaa, niin kyllä mä voin kyytiin ottaa. Ei haittaa yhtään. Mut soittamalla. Ja jos ei jostain syystä on numeroa, niin konetta kun lähestyy takapäin, että ikään edestäpäin sinne mihin puut kaatuu. Niin kauan sit vaan huitoo, kun kyllä sieltä sit joskus näkyy. Ja joku suojaliivit, jos tämmöset huomioliivit pää, niin kyllä sit täältä sit aina huomata. Ellei te ihan pilkko pimeel tänne. Tuossa piti jo tosiaan muutaman perjantain jo tehdä videot. Viime perjantaina oli Kähkösel, Janne ja Jonttika yhteis. Oliko ne nyt sitten 50-kyset? Mä menin sitten sinne käymään ja se loppui oli aika sitten. Hippulat vinkuja tehdä viimeiset otanta perjantaille. Ja sitten se oli vielä se tuulimyrskytyömaa, se ensimmäinen. Niin siellä oli sakki kuin meren mutaan, ei sit viittinyt, jos siellä kauheasti on ihmisiä videoille, siitä sitten näkee vaivaa, niin helpompi kun ei sit tehnyt lainkaan. Siellä kävi Kähkösen juu kahvit. Makkarat syömässä. Ja Harolalla. Harolalla onko tietysti päätänyt. Nyt onko se nyt sitten metko ensi viikolla? Ensi viikolla, kun se nyt sitten alkaa metko vai koska se nyt alkaa? Meilläkin on pieni porukka työporukasta lähdössä. Se on nähty jollain. Millain reissu mahtaa mennä? Muistaako ketään, että ollaan metkos käyty vai millain on? No ketään ei tietysti meikäläistä tunnistu, ei ole varmasti meikäläisen naamaa ikään nähnyt. Jostain syystä tunnistaa, joka haistuttaa tai sanoo vaikka terve. Itse voi olla kyllä siinä kunnossa, että hyvää puheluanaa. Muutama metkoreissu käyneenä, niin vähän uskalla epäillä. Voi olla vähän möhinää pöntös. Joo, mä tuossa mietin. Tai itsehän siitä oli puhettakin, kun se jossain vaiheessa joku kanssa. Millain tuo Venäjällä matkaa toi varaosapuoli. Varaosapuoli nyt niinku verppii, kun ei siellä kaikki pakotejutut on päällä. Siellä voi vähän ankea olla paikallisella Vladimirilla, kun ei sinnekin. Tässä oli 20% Jontika mettäkone viennistä meni Venäjään. Niin se on aika jumalaton määrä varaosia, mitä siellä Venäjällä tarvittaisi. Ja kuitenkin kaikki on täysin pannas, niin siellä ei kuitenkaan omaa, tai no kai siellä nyt joku jotain paikallista mettäkonettakin voi Venäjällä olla, mitä ne itse tekee. Mä veikkaan, että ei kuitenkaan siinä määrin, että ei mitään aikaiseksi ole.
siellä voi olla vähän tukalat paikat paikallisille yrittäjille. Mikä on kuitenkin ihan varmaan syyttömiä tietysti koko touhu. No, meiltä ei näillä näkymiä ainakaan työt tuu loppumaan ihan hetken. Sanotaan, puhutaan varmasti vuosista. Vuosista, kun ennen kuin alkaa millään tavalla elpymään. Koska tuo sitten tuosta ratkeekin, että mitä kauemmin kestää, niin se tietysti kauemmin on luottamus. Luottamus siihen maahan poistettu. On se kyllä ihme maa siitä mielestä, että ne vaan uskoo, mitä se yksi tonttu mediassa syöttää. Kyllä hulluun tuntuu, että millain ihminen voi olla niin yhden media, tai no tietysti kun ei mikään muu media ilmeisesti siellä toimi. Perkele ja tuokin. No joutuu kaikki tekemään seuraavaa turaa, kun on niin piru pitkältä. Joo, tää olisi nyt tämmönen video tällä kertaa. Ei nyt oo kummonen tämäkään, mutta ei oo tekijäkään. Tuli nyt aika lyhyt tästä videosta. No, lyhyt on taas. Kyllä menee niinku käsi kädessä nää jutut. Lyhyt on varmasti meikäläistä. Pieni ja pikkurinen. Joo, viikonloput ja törmäillään metros kaljateltaan tai jottikateen teltaan tai sit vaan jos jatketaan harjoituksia ja eläkäänpä taas niin kuin suomalainen mies voi viikonloppuna elää. Ja no, miksei naisekin. Joo. Viikonloppu.